sunnuntai-aamu ja mun täytyy nyt lähteä käymään tässä kaupassa. Ja täällä on tämmönen ilma, että aika nolla keli. Olisiko tuossa 0,5 astetta, 1 aste pakkasta. Ja eilenkin oli lämpöasteita ja sato vettä melkein, tai satokin vettä, semmoista tihkusadetta. Ja sen takia tuossa saitingissa on tuommoista jäätä. Joo, vähän puhdista autoa tosta ja mä lähden tonne kauppaan tosiaan Food Basickiin ja se on tuolla East Endissä, niin ehkä käyn kattoon, että mitä se susi siellä hommailee samaan aikaan, kun se on ihan siinä kulman takana. Joo, tän näköistä. Mitä susi duunaa? Mitä perin? Mitä sä teet? En mä päästä, niin isä lähtee tänään. Kato mikä myrsky täällä on ja mä sanon, että sä lähden mihkään jo. Ei tää nyt mikään myrsky ole. Highwaylla on varmaan ja... Niin, no ei sitä tiedä aina. Mä ajattelin, että... Mitä sä teet? Puhdistan sen väänin sisältä ja... Meinaaks... Ikkunat niin on pois päin ja dashing ja shit. Meinaaks se lähtee huomenasi? Huomenna se lähtee. Jaa, tää on sen työvääni. Joo, se on sen vääni. Vaikka se on sen vääni. Joo. Vähän pölyne, pitääkö sitä vähän... Kaikki täältä pois. Joo. Niin no, se on pitkä matka. Kauan sinne kestää ajaa Ottawaa? 10 tuntia. 10 tunnin ajo? Ai ajaa sen kyllä 9 tunnin silloin. Jaa. Se ajaa sen 8.5 tunnissa, jos weather is good. No jää. Sitten jos se on speed king, niin se ajaa sen 8 tunnissa. Niin no, mä oon kerran sinne menty autolla. Joku 8-9 tuntia. Okei, okay. Anna mulle... Sä voit filmata, I don't care. Mitä sä haluut? Filmaa vaan, jos tykkää. Mä haluun olla lämpö päältä. Tää vääni runna ja se ei oo halpa käyty, guarantee that. No, onks tää V8 vai 6? Tää on V8 ja iso V8 näin. Mä ajoin muuten samanlaista, se oli 6 ja mä luulin, että se on 8. Mä en tiennyt yhtään, se oli niin voimakas. Mikä toi on 6 vai onks se 4? Mun on 6. Niin, tää on 8 ja tää on iso 8. Joo. Vajaa maksaa muuten $300 noin käsy siltä, kun sä jää tästä ottamaan. $300? Ei se niin paljon voi olla. Edes takaisin. Niin edes takaisin. Edes takaisin. Joo, edes takaisin, mutta ei yhteen suuntaan. Kato, tuossa on tommonen väliseinä. Joo, sieltä ei tule työtkalut niskaan niinku mun väänissä. Niin, kato, tämä on professional vääni eikä mikään mikin ole. Joo, tää on muuten, tää olisi kaikkein paras työvääni. Joo, se on iso ja paija tota, actually mun paija tota, no. Silloin oli ennen Rocky ja nyt silloin tää. No tää on vielä se pitkä malli, et. Jep. Tästä on lyhyempi malli. Joo. Joo. Tää on lyhyelle miehelle lyhyen malli. Joo. Tiesitkö sä muuten, että näissä monet asuu näissä tämmöisissä? Joo. Siinä on mun tulevaisuuden koti vai? Joo. Mä just katsoin YouTubesta paljon videoita, missä ne asuu näissä. Tiedätkö minkä takia? Niin. Nää voi parkata mihin vaan ja kaikki luulee, että nää on... Niin kuin kukaan tiedä, että sä asut täällä. Työvääni. Joo. Kato, kun se on esimerkiksi Amerikassa on kielletty se, että niin ei saisi asua niin autoissa pitkin katuja. Niin tämmönen vääni on niinku sä voit mennä parkkipaikalle vaikka parkki mihkä vaan, niin kukaan ei tiedä, että sä asut täällä. Totta kai, mut sit normaali ihmisillä on asunto. Niin on, mutta niitä on paljon semmosia, kun ne asuu näissä. Well, jos sulla on rahaa ajaa tämmösen vääni, niin se pyrimmäs meinaa sitä, että sulla on rahaa tota noin... No ei välttämättä. Oisko sulla rahaa ajaa tämmöisellä väänillä? Ei, koska ei oo. No sit sulla ei oo varaa asuntoonkaan. Nyt jäit kiinni. Yeah. Joo, tulihan se sieltä. Yeah, mut, ai, mikä tässä on? Paljon täällä on muuten ajettu? 300. Näkyykö se tossa? Älä nyt heiluta. Paljon täällä on ajettu? 383 000. 1000 kilometriä. Melkein 400 000. Joo, ei se ole even broken. Joo, se on just sisään ajettu, näin niin kuin amerikkalaiseksi. Yeah. Nämähän menee mitä varmaan miljoonan helposti. Yeah. Se on vaan paskamaista. Pari ruostespatsia tuo takaa ihan pientä, kun mun täytyy fiksata ensi kesänä. Joo, mikä vuosimalli, et sä tiedä mikä tää on? Kuin vanha? No, on 2000. 2000 puolessa välissä? Joo, jotain semmoista. Mä luulen, että se on 2006 jotain semmoista. Yeah. Kyllä se ihan hyvässä kunnossa vielä näyttää. Tää mitään ruostetta paljon näy. Vähän on nää rimmit täällä on ruostunut, mut... Nekin vois kliinata ja vähän puhdistaa. Joo, tämmönen olisi hyvä työvääni. Vähän ehkä turhaa vielä kääsyä. Mikäs tuolla? Täällä on muuten sulla kaljapullon korkki ja vesipullo täällä pihalla ja roskaa. Ei tää mitään kaljaa juoda täällä. Se on kaljakuppi korkki, kun tuli tuolta ulkopuolelta. Mitä sä oot tänään juonut? Minä? Niin.
Aamun oli pakko. Niin kun se on aamu 10, niin totta kai sä oot jo jotain ottanut. Mä jätin kahvi. Tunnusta. Oi, mä oon sika, mikä onks sä tuo satana? Etteks eilen mennyt tekee viiniä? Joo. Mä näytän sulle pullot heti. Kuinka monta pulloa tuli? Häh? Kuinka paljon teitte? Joo. Me tehtiin 3 keissiä viiniä. No jää. Mitä siinä olisi ollut? Tuolla on muuten kanssa ihan pöly täällä. Mikä? Kero. Koska sä oot viimeksi kliennut sun bääni? Silloin kun sä ostit. Pari 3 vuotta sitten. Joo, sä ostit sen 2-3 vuotta sitten. Niin, no mitä. Sä oot ikinä tämmöstä. En mä oo sitä vissiin kertaakaan pessyt sen jälkeen, kun silloin ensimmäisenä talvena mä kävin autopesussa pari kertaa. Se on hieno väni muuten. Mä ihastuin siihen sinä päivänä, kun sä se ostit. Mun pajalla on kaikki ja display täällä. Mikä? Kaikki tuolla noin. Kun sä näet niinku, you know, mihinkä sä meet. Näetkö sä toi? Navigaattori. Joo, navigaattori. Kaikki. Joo. Ei tässä nyt paljon Ottavaa mennessä tarvii navigaattoria kuin yksi joo, suora tie. Joo, kun sillä on adressia siellä. Niin siellä jo, kaupungissa joo. Siellä sä tarvitset katsomaan taas sun adressia, no. Joo. Mä pistän navigaattorin sen ja et sä suus ei mainitsi mitään tarvitse. Missä asut? Oh, sun takana. Mä en oo tarvinnut täällä, mä melkein joka kadun tiedän näin pienessä kylässä. Niin. Vancouverissa vois tarvita, kun ei. En mä tarvitse Vancouverissa mitään, mä tiedän sen kuin back of my hand. Ja Ottavas mä oon asunut noin mun elämästä ainakin 4 vuotta. Niin. Mä asun Oakville Road and Baseline and Greenback. Niin, sä tunnet senkin aika hyvin. Muistaaks sä Lestin kanssa mä asun siellä Baseline and Greenback ja Michelan kanssa mun ex-vaimon kanssa mä asun aina Oakville Road. Joo. Joo, kyllä ne paikat tunnen aika hyvin. Joo. No. Nyt mä oon melkein tehnyt tän dashin ja sit kun se on tehty niin mä jo imuroin tän koko lehteen. No jää. Tää lämpenee muuten varmaan aika äkkiä, kun tuossa on tuo väliseinä. Ja siinä on ovi kyllä, saako sen kiinni? Tuossa voisi tehdä vielä paljon hommia, mutta... Kello on muuten tunnin väärässä. Joo, mä voin setata sen, mutta taidon... Kun ne kellot käännettiin. No, tiedätkö minkä takia mä teen tän? No. Koska se on kivempi hengittää tää, kun you know... Siinä on pöly, kaikennäköistä paskaa. Niin. Vähän niin kuin... se mukavampi lähteä, kun on vähän puhtaampi semmonen. Hyi. Mikä tuolla? Onko siellä aurinkolasit vai mikä siellä on? Näyttää siellä olisi niin kuin jotkut lasit. Siellä on seis. Mä en ikään... Pistä päähän, onko se kuulu? Nää on mun isä. Mun isä on kuulu. Koita. Mun isä on kuulu. Noi. Joo, ne ei ole naisten lasit. No eipä tietenkään. Sitä tiedä. Jotkut miehet pitää naisten laseja. Niin, jotkut miehet ei ole miehiä. Niin. Tuo mopoja. Ei, no, se on mopoja. Tuossa on muuten penkki on vähän kärsinyt. Joo, se mua ottaa päähän. Mä meinasin actually mennä. Mä odotin eilen, kun mä olin Tiinan kanssa tekemään sitä viiniä. Mä meinasin ostaa isältä penkin päällystä tähän. Joo, sillä pääsis. Penkin päällystä. Joo. Joo. Ihan tosissaan. Meinasin ostaa ja meinaan vieläkin ostaa. Mä meinaan vielä mun sisko, kun se tosta herää, niin meillä oli pienet pileet teille ja Tiina is gone. Siis joo. Päästä on mä. Joo, no se herää sit taas illalla niin kuin normaalisti. No, Tiina and I, we were cleaning the house. 4 o'clock in the morning. No joo. Olis teillä vieraita? Ja meillä oli pienet pileet. Se alkoi 2 aikaa iltapäivällä, se loppui 1 aikaa yöllä. Kuinka mut kertas pesit se sama ikkuna? Niin mun kertaa, että se tulee puhdas. Jaa, mä pesisin sen kerran, niin se olisi heti kerralla puhdas. Oh, totta kai. Yeah, I got some people. Joo, heittele sinne. Okay. Kyllä ne tuuli siitä sitten vie. Onko se nyt valmis? On. Eikö sä pese toista puolta tuolla ollenkaan? En. Vaan niinku tän ajajan puoleen. Mä oon jo vacuumannut se kaikki ja vaipasin sen jo ennen kuin sä even tulit tänne. Joo. Oot sä kova äijä turkulaiseksi. Mua ottaa päähän toi. Mikä? Tosiaan mua ottaa päähän tää. Toi siitti? Joo. Siin pitäis olla semmonen... Tässä on electric locks kans ja tässä on electric start. Mä vaan osaa käyttää sitä. Joo. No niin. Pistä
2500. Ja noi tonne ja sit voidaan mennä talliin käymään. No mennään kattoon. Mut tuli jano. Mikä tää on? Inspekso. No tämä on, että sä voit vetää traileria. Tää voi vetää minkään näköistä. Tämä on commercial tota. Trailerin nää, joo. Siitä voit vetää mitä vaan. Joo. No mennään kattoon mitä siellä on.